Sanotaan, että ero hulluuden ja nerouden välillä on hiuksen hieno. Ovatko kaikki keinot sallittuja suuremman päämäärän saavuttamiseksi? Mitä muuta ympäripyöreää tähän voisi vielä sanoa, mikä kuulostaa jännittävältä, mutta on oikeasti ihan turhanpäiväistä? Varmasti kaikille tuttu hullu tiedemies on fiktiivisissä tarinoissa usein se huippuälykäs hahmo, joka kompensoi moraalin puutetta psykopaattisilla piirteillä. Se ei kuitenkaan aina ole ollut kovin kaukana todellisuudesta, kun selailee tiedemiehiämme läpi historian. Osa vakavasti otettavista, kunnioitusta saaneista tutkijoista kiinnostui selvittämään nuoruuden lähdettä. Yksi halusi hallita ihmisen mieltä elektronisesti, ja toinen kaveri julkaisi reseptin, jonka avulla voit luoda oman, elävän miniatyyri-ihmisen. Kirjavaa sakkia tiedepiireistä siis löytyy, ja tutustutaan heistä nyt viiteen. Sveitsiläissyntyinen Paracelsus oli aikanaan monilta osin uraauurtava tiedemies. Hän halusi uudistaa ja raikastaa tieteen tekemistä muun muassa siten, ettei suostunut alistumaan vanhoille auktoriteeteille tai käytännöille, ja ryhtyi myös luennoimaan oppejaan kansankielellä, latinan sijasta. Mutta kuten tämän videon otsikko antaa ymmärtää, oli Paracelsuksella myös hämärämpi puolensa. Mainstream-tieteen ohella hänen kiinnostuksensa suuntasi usein myös alkemian ja okkultismin, eli salatieteiden puolelle. 4 vuotta ennen kuolemaansa, vuonna 1537, Paracelsus kirjoitti veljelleen tutkielman nimeltään De Rerum Naturae, jossa hän esitti erinäisiä alkemian salaisuuksia, joita hän oli vuosien aikana väittänyt oppineensa. Alkemian tarkoituksena on valmistaa esimerkiksi kultaa muista vähemmän jaloista metalleista, tai saada aikaan sitä kuuluisaa elämän eliksiiriä, jonka avulla pääsee nauttimaan ikuisen elämän eduista. Mutta tutkielman mielenkiintoisin aihe ei kuitenkaan käsitellyt mitään edellä mainituista, vaan jotain aivan muuta. Hän rustasi nimittäin mukaan myös reseptin, jonka avulla voisi valmistaa homunkuluksen, eli pienen miniatyyri-ihmisen. Hän väitti kirjoituksissaan, että oli onnistunut luomaan keinotekoisen, noin 30 senttimetriä pitkän ihmisolennon. Mutta ei syytä huoleen. Paracelsus oli reilu jamppa ja pisti reseptin jakoon, jotta me kaikki voimme saada oman pikku homunkuluksen. Sitten vaan korvat tarkkana ja resepti vihkot esiin. Ensimmäiseksi tarvitaan tietysti ihmisen siittiöitä, jotka haudataan maahan ja ympäröidään hevosen lannalla, joka pitää lämpötilan optimaalisena. Annetaan tekeytyä noin 40 päivää, jonka jälkeen lannasta pitäisi hyvällä tuurilla löytyä erittäin pieni, läpinäkyvä ja ruumiiton ihmisen alku. Tämän jälkeen edelleen lannassa pitäen sille syötetään ihmisen verta 40 viikon ajan. Ja jos kaikki meni kuten piti, olet nyt uunituorean homunkuluksen onnellinen omistaja. Homunkuluksesta on olemassa myös muita versioita ja uskomuksia. Eräs hieman kevyempi vaihtoehto luodaan alruunakasvista. Alruunan juuret tuli kiskoa maasta perjantaina ennen auringon nousua. Antaa sille sitten maitoa ja hunajaa, jolloin siitä kehittyisi omistajansa vartioiva homunkulus. Eipä tarvitse ainakaan enää pohtia, mistä Rowling sai idean kirjoihinsa. Kalifornian yliopistosta 18-vuotiaana valmistunut Robert Cornish ei viivytellyt neroutensa paljastamisessa. Myöhemmin Robert taitteli myös tohtorin paperit taskuunsa, mutta jo ennen sitä ei kenelläkään ollut epäselvää, etteikö tämä kaveri tulisi tekemään mullistavia asioita elämässään. Robert ei varmastikaan halunnut tuottaa kanssaeläjilleen pettymystä, joten hän päätti kanavoida mielenkiintonsa sekä neroutensa yhden ainoan aiheen ympärille. Ikävä kyllä, Robertin valitsema tieteenhaara oli melko kyseenalainen, nimittäin kuolleista herättäminen. Lahjakas nuori mies palasi takaisin yliopistolle ja sai luvan tutkia, mitä nyt ikinä halusikaan tutkia, ilman että kukaan tuli laboratorion ovelle kyselemään, että mitäs mustaa magiaa täällä taas harrastetaan. Robert uskoi, että ruumis, johon ei ole kohdistunut liikaa sisäisiä vammoja, olisi mahdollista herättää henkiin keinulautamaisen aparaatin ja verta ohentavien lääkeaineiden avulla. Ajatus oli, että sopiva määrä lääkeainetta estää veren hyytymisen ruumiin sisällä, ja kun laite keinuttaa elotonta lihasäkkiä edestakaisin,
verenkierto saadaan käynnistymään uudestaan, joka puolestaan herättää kuolleen takaisin elävien kirjoihin. Ja älyttömintä tässä kaikessa on se, että menetelmän avulla Robert itse asiassa onnistui herättämään kaksi koiraa henkiin, jotka oltiin todettu kuolleeksi noin 5 minuuttia ennen toimenpiteen aloittamista. Ja kuten arvata saattaa, laboratorioihin ei eksy 5 minuuttia sitten kuolleita koiria ihan sattumalta. Ja nämä kaksi kettuterrieriä olivat vain ne onnekkaat yksilöt monien epäonnistuneiden yritysten joukossa. Kun tutkijan edesottamukset näkivät päivänvalon, oli kansa sekä yliopisto jostain kumman syystä sitä mieltä, ettei viattomien koirien massamurhaaminen omien pyrkimysten varjolla nyt ole ihan jees. Tästä ymmällään Robert pakkasi kamansa ja jatkoi tutkimuksiaan kotonaan. Koska kuoleman kusettaminen oli niin mieleistä puuhaa, Robert ymmärsi nopeasti, ettei hänen työnsä olisi valmis, ennen kuin sama temppu on suoritettu myös ihmisen ruumilla. Vuosien ajan hän oli yhteydessä vankiloihin ja yritti löytää kuolemaan tuomittuja henkilöitä, joita voisi käyttää omiin tarkoituksiinsa teloituksen jälkeen. Vuonna 1948 hänen rukouksensa vihdoin vastattiin, kun lapsen taposta kuolemaan tuomittu Thomas McMonigal ilmoitti halukkuutensa osallistua kokeeseen. Vankila, jossa Thomas odotti teloitustaan, näytti suunnitelmalle vihreää valoa. Pulmia ilmeni kuitenkin välittömästi, kun Robert kertoi tarvitsevansa ruumiin käyttöönsä välittömästi teloituksen jälkeen, ennen kuin liha pilaantuu. Mutta vankila ei voinut tähän suostua. Heidän toimintatavat velvoittivat, että ruumis pysyy muurien sisällä useamman tunnin, ennen kuin se voidaan vapauttaa muuhun käyttöön. Robertin haaveet kuolleiden herättämisestä kaatuivat siihen, eikä hän loppuelämänsä aikana saanut toista mahdollisuutta unelmansa toteuttamiseen. Tai siis, mistä sitä tietää, hätäkeinot keksii. Venäläinen Aleksander Bogdanov oli suuri mies. Hän oli filosofi, luonnontieteilijä ja yhteiskunnallinen vaikuttaja, jonka lisäksi niitti mainetta myös skifi-kirjailijana. Tämän kaiken kukkuraksi hänellä oli myös yksi tietty intohimo, idea, joka muuten onkin kuin suoraan skifi-kirjan kansien välistä. Toisin kuin Robert Cornish, Aleksander ei halunnut herättää ihmisiä kuolleista. Ei. Hän ei halunnut ihmisen kuolevan alun perinkään. Toisin sanoen, Aleksander etsi ikuista nuoruutta. Hän epäili sen lähteen löytyvän verestä ja upotti kaiken liikenevän aikansa sen tutkimiseen. Lopulta hän oli vakuuttunut, että verensiirrolla olisi mahdollista nuorentaa ihmiskehoa. Aleksanderin mukaan toimenpide pidentäisi kohdehenkilön elinikää ja kenties soisi hänelle jopa kuolemattomuuden. Koska jokainen video kaipaa mausteeksi edes ripauksen foliohattuilua, on tähän väliin sopivaa mainita, että eräät uskovat Illuminaatin käyttävän vastasyntyneiden vauvojen verta pidentääkseen omaa elinikäänsä. Ja jos joku ei vielä tiennyt, niin Illuminaatti on siis väitetysti tämä maailman eliitin salaseura, jossa kaavut päällä punotaan juonia rahvaan päämenoksi. Niin ja sitten myös Iso-Britannian kuningatar Elisabeth II käyttää tätä samaa vauvan verensiirtometodia pysyäkseen vallan kahvassa kiinni vuodesta toiseen. Ja tottahan sen on pakko olla, kun siitä luki internetseissä. Elisabetista löytyy muuten ihan törkeen hämäriä väitteitä. Siitä voisi tehdä muuten joskus video, jos mä vaan kerran Asiaan! Niin. Aleksander syöksyi siis sanoista tekoihin ja suoritti valittuun koehenkilöön useita verensiirtoja. Hän kirjoitti testin vaikutukset ylös, jossa hän väittää, että verensiirrot pysäyttivät koehenkilön kaljuuntumisen ja paransivat myös hänen näköaistiaan. Tutkimustuloksista innoissaan päätti Aleksander kokeilla samaa temppua myös itseensä. Kenties hänellä oli pientä avolavan tynkää päälailla, ja kukapa varttuneeseen ikään ehtinyt ei hieman nuorentua haluaisi. No tämä seuraava on kyllä ironian huippu. Vuonna 1928 Aleksander heitti veivit kyseiseen kokeiluun, sillä hän oli tietämättään siirtänyt itseensä malaria-potilaan verta. T.
Tiedän kyllä, ettei tämä nimien lausuminen onnistu meikäläiseltä nyt aina ihan nappiin, mutta tällä kertaa tiedän, ettei kannata edes yrittää. Joka tapauksessa Sergei oli eräs Neuvostoliiton tiedemies Stalinin aikakaudella, jonka aikaansaannoksiin kuuluu alkeellinen sydän- ja keuhkokoneisto, jonka tehtävänä on pitää elävä olento hengissä keinotekoisesti. Koska laitteen toimivuutta ei luonnollisesti voinut testata pelkästään paperilla, vaan käytännön kautta, kollegoiden saattoi olla vaikea päättää, oliko Sergei tiedemies vai ammattimainen koirantappaja. Tohtorin arkirutiineihin kuului aamukahvin ja voisilmäpullan lisäksi lukemattomien karvakuonojen elimien poisleikkaamista ja sen jälkeen ulkoiseen koneistoon kytkemistä. Tämän jälkeen seurattiin sivusta ja kirjattiin vihkoon ylös, että kuinka pitkään tätä yksilöä saatiin pidettyä keinotekoisesti elossa. Sergein kuuluisin koe on dokumentoitu videolle, eikä se tosiaan ole herkimmille silmille tarkoitettu. Dokumentissa esitellään tuoreeltaan ruumiista irroitettu koiran pää, joka on kytketty Sergein kehittämään laitteeseen. Laite tuo tutkimuspöydällä yksinään makaavan koiran pään takaisin eloon, joka reagoi ulkoisiin ärsykkeisiin aivan kuten kokonainen koirakin. Se avaa silmänsä, liikuttaa korvia ääniärsykkeistä ja lipoo jopa kielellä kuonoansa, kun siihen siveltiin sitruunahappoa. Ja kaikki tämä tapahtui koiran osalta varmasti täydellisen epätietoisuuden ja pelon vallassa. Video on helposti löydettävissä tubesta ja laitan linkin kuvaukseen, mutta niin kuin aiemmin sanoin, se ei sovi ehkä ihan kaikkien katsottavaksi. Vuonna 2011 kuollut, 96-vuotiaaksi elänyt José Delgado oli espanjalainen professori, joka tuli tunnetuksi melko karmivista tutkimuksistaan, mielenhallinnasta elektronisten ärsykkeiden kautta. Vuonna 1946 Delgado liittyi Yalen yliopiston tutkimusryhmään, jonka tavoitteena oli selvittää, kuinka aivoihin kohdistetulla elektronisella stimuloinnilla voidaan vaikuttaa eläimen tai ihmisen mieleen. Aikansa tuumiskeltuaan hän onnistui kehittämään laitteen, joka sai nimen Stimosiever. Käytännössä tämä viaton vekotin oli langaton aivojen stimuloija, jonka lähetin istutettiin kohteen pääkopan sisälle. Kytkintä painamalla laite lähettää signaaleja aivoihin, tarkoituksena saada aikaan haluttuja reaktioita kohteen mielessä. Professori testaili hilpeää keksintöään aluksi kissoilla, mutta siirtyi myöhemmin apinoihin ja lopulta myös ihmisiin, joista osa oli mielenterveyspotilaita. Koska ihmisen tunteet ja käyttäytymismallit saavat alkunsa aivojen sisällä syntyvistä signaaleista, pystyi Delgado muokkaamaan näitä haluamallaan tavalla. Hän pystyi jopa luomaan näkyjä koehenkilölle. Ennen kuin tohtori oli valmis siirtymään lopulliseen suunnitelmaansa, jonka itse uskon olevan jotain maailmanvalloituksen ja zombiarmeijan välillä, hän halusi demonstroida laitteen toimivuuden muille. Kun Delgado sitten hyppäsi aitaukseen ärsytetyn härän kanssa, moni varmasti ajatteli, että tohtorihan se varsinainen reikäpää on. Delgado kuitenkin tiesi, että todellisuudessa reikä olikin härän päässä, jonne myös Stimosieverin lähetin oli asennettu. Tanner tömisten härkä syöksyi hyökkäykseen. Silloin oli aika käyttää tohtorin salaista asetta, ja kytkintä painamalla eläin pysähtyi niille sijoilleen. Hetki sitten raivoa puhkunut härkä oli nyt täysin säyseä. Täydellinen tunnetilan muutos kytkintä painamalla. Jos miettii, kuinka kauan tämä laite on ollut jo olemassa, ja miten nopeasti tekniikka kehittyy, voisi uskoa tällaisen laitteen asentamisen ihmiseen olevan nykypäivänä melko lastenleikkiä.